toi yksi on poissa, niin mä kerron sen sammakkotarinan loppuun. Eli oli se eka sammakko tykkäs pelata jalkapalloa. Se toka sammakko, se tykkäs pelata jääkiekkoa. Sitten oli se kolmas sammakko, joka pelasi vesipalloa. Sitten se kolmas sammakko sanoi sille ensimmäiselle. Tässä on täällä teitä. Mä mitä? Nyt valtaa koko sohvaa, sinne päin. Hei! Apina, liiku. Mitä? Sanoitko sä mua apinaksi? Sano. On niinku kiva. Mene pois sitä mun tieltä! Paina äksää. En. Äksää. Pois mun alta. Siis sieltä. Paina äksää. Painoon äksää! Apina. Apina on tiedä. Joo. Minä eli siis tänään, hei, nyt sä oot tiellä, kamera pyörii. Tänään siis meillä olisi vuorossa tämmönen klassikkojen klassikko. Eli Worms 3D jälleen. Worms 3D. Ja nyt siis alle 3-vuotiaat silmät kiinni. Ja paskat. Siis joo, eli siis War of the Monsters. PlayStation 2 peli. Tää on 11 ikäraja. Tää on vuonna. Vuonna. Se löytyy. Miksi tää on venäjäksi? 2003. 2003 vuonna tehtiin siinä. Tää on Venäjän piraatti. Niin siinä nyt näette taustalla. Tää on tämmönen intropätkä. Joo. Siis tää on oikeesti, tää on tosi aliarvostettu peli. Kannattaa hommata, jos jostain löytyy. Mä en tiedä, onko tälle mitään jatkosaa tehdä koskaan. Tää on yllättävän vaikee. Ja sitten, mut mikä tässä on parasta, niin on tää Kaksin peli. Niin, tämmönen monin peli. Tässä voi pelata itse asiassa varmaan montakin, jos osaa. Tässähän on siis taustana, että ufot on hyökännyt maapallolle. Sitten niitä yritetään torjua. Ja nyt me saadaan pelata tämmöisillä ufoilla, jotka taistelee vastakkain. Siinä on nyt tommonen sirkka kasvatetaan. Sitten tulee tämmönen vesihirviö. Kivihirviö nousee maasta. Joo, eli niin kuin kuten nähdään, niin tämä on oikeastaan aika hurja peli. Että sitten siinä on King Kong, joka on ehdottomasti tämän kaverin lemppari. Ja näin nyt siis tässä taistellaan. Näin, kun eeppinen alkutunnari on saatu päätökseensä, niin pääsemme mitä pikimmiten alkuvalikkoon, josta pääsemme valitsemaan pelimuotoa. Painapa starttia. Noin, sitten valitsemme täältä. Voimme ladata pelin, jos ei, haluamme, mutta meillä ei ole. Ei nyt mitään ladata. Meillä ei nyt ole mitään. Mä kentän. Sitten pistä two players ja siitä free for all. Lata yksi CPU-monsteri. Me kaksi. First 3 vins. Eikö neljä? 4 vinssiä. Noin. Ja okei, 3 hyvä. Sitten sit valitaan ökkömönköt. Mä oon kaikki vastaan kaikki. Me ja yksi tietokone. Meikäläinenhän ottaa. Nyt sä meitin puhun tosta King Kongista. Kai mä sen otan sitten. No ois varmaan hieno näette tuolla vasemmalla on tuo lohikäämmen muotoinen, niin se olisi varmaan ihan hieno. Niin, jos se olisi auki. Se ne saa sitten kun on pelaillut tätä vähän pitempään story modea, mutta Meikä ottaa tämän sähkömiehen, kun se on minun lemppari. Joo, toi niin sanottu silmämuna. Pistäkö tulille sitten? Mikäs on meidän tietokoneen vastustaja? Tai joku semmonen peruspelle, ei, no ihan sama. No niin jo. Mikä olisi hyvä? Amulers Kultsia ja sitten on Rostalle Canyonia ja Century Airfield ja Anomic Island ja Baytown. Joo, no mä aina luen, että se on Gate Town. Club Galoera. Mistä tää? Transupolis. Transupolis. Siis on tässä. Upo. Tää on ihan hieno mappi. Ei mut laita nyt se. Transupolis otetaan nyt siitä. Homotownia ja Transupolista on kaikkea on löyty. Gate Townia ja Transupolista. Joo. Eli tässä on siis tää on vähän niinku tässä hakataan toisen, mutta sähkömies on siellä. No. Tää on tämmönen taas kivempi jos taas niinku
Mä en muista ollenkaan näitä kontrolleja. Siis tää on silleen vielä aika raju, jos miettii, että tässä kun astuu näiden... Oho! Jos astuu ihmisten... Täällä on ihmismassaa täällä. Katsotaan, astuu ne päällä, niin niistä jäävät tästä veriläntit. Se on sinänsä aika koomista, mutta... Tuleeko? Aika... Tulee. Se on sinänsä aika niinku... Aika ronski meininki, jos niinku ihan... Aika kivimies on täällä. Missäs te ootte, hei? Mä oon täällä tappelen tän kivimiehen kanssa. Mä odottelin teitä tuolla ylhäällä. Mä hakkaan tätä vähän aiempas hakkaa. Se oli minä. Oho. Katoppa. Lennä karkuun! Lennän leppä kerttuu. Ison kiven juureen. Mistä se käyttää sen jutskan? Mä vedän tuota kiviä ja jää kuonoon kuule niin, että... Mäkin tuu tappelemaan ja kuolen tänne. Haha, pääsin karkuun. Mistä se käytti sen ihme erikoishomman? Hei, ei oo reilu tappelu. Just siitä. Sinne meni sähkömies. Mut se oikeesti, tää on ihan mahtavaa. Ai jaa, tosta se käytti. Tää on ihan mahtavaa, no niin. Käytit sen siellä vähän huvikses. Tää on ihan mahtavaa. Tuva. Tuntuu. Kiva. Se ei tässä... Kivimies antuu takaisin. Tämähän on siis aivan surkea peli mun mielestä, koska mä aina häviin tässä. Niin sä aina suutut. Niin suutunkin. Se kivimies vaan kiusaa mua. Sitä kivimies maihin. Kiva. Haha. Mitä? Mä heitin sut. Ai sä sait niinku näkymättömyyden. Joo. Täällä on tosiaan jokaisen kenttään piilotettu yksi tonne näkymättömyys. On siellä enemmän kuin yksi. Niitä on yksi. Se ilmestyy aina uudestaan hetken päästä vaan. Mihin sä menit? Täällä mä oon. Kuolit. Tuohan tänne kivimies. Joo, sä et niinku... Mennähän pois. Lennä leppä kerttu. Ison kiven, tähän mä käytin. Sulla on -1 voittoja. Mitä ihmettää? Mä oon niin hyvä, kato. Miten se olisi mahdollista? Koska mä oon niin hyvä pelaa. Kivimies mä pois. Mut oikeesti mäkin oon kyllä niinku... Missä mä oon? Älä mene pakene mihinkään. Tänne siihen niin nyt jäät. Nyt sä kuolet. Ei, älä nytte. Nyt kuolet. Jes, voitinko mä sut? Joo. Mä voin lyödä. Ei. Ei, se apina voitti mut. Ai niin, mut mä en saa siitä voittoa. Montaks kertaa se on tappanut sut? En mä 2. No kiva oikeesti, se voittaa ihan just. Eikö sen pitäis voittaa jo? Ei sut tappanut mut kuin kerran, se voittaa yhdestä voitosta. Hakkaa sua. No miksi? Siksi, koska mä haluan, että kivimies voittaa. Mitä ihmettä? Vähän huuda mulle siinä. Ihan oikeesti, mä en saanut yhtäkään osumaa suhun apina. Se ampuu mua! Se kivimies ampuu mua! Ei! Kiipeä, pakene! Tyhmä peli. En mä kuollut vielä, eikö kuolin. Jee, mulla on vielä yksi elämä. Sulla on vielä yksi elämä. On mulla varmaan enemmänkin, mut ihan sama. Kato, kun lähti. Mistä toi käyttää, toi X ja 4, niinkö se oli? No niin se oli. Käytetään mekin nyt tossa noin hienosti. Kiva. Mä yritin just tappaa ton kivimiehen. Mä en oo sun kimpossa edes. Mä tuun mullaan sut silti. Mä oon sun kimpussa. Nörtti. Sponge. Siljaa. Ite oot Sponge. Spongepo. Nyt sekin käytti se. Mä hakkaan se. Missä se on? On tossa. Kuole apina! Nyt se kuoli. Ai! Senkin! Ei! Jes! Oikeesti tätä meininkiä. Helttiä! Älä nyt hei! Toi on huijaamista. Hitto. Mä lähden karkuun. Mitä siihen sanot? Sä oot pelkos.
Missä sä oot? Mä en näe sua. Mä oot siellä. Ai se ei osunut sulle. Tyhmä kivimies, hakkaa toi apina! Kivimies pois siitä nyt. Yes. Oi. Mä muuten voitan ihan just. Mulla on enemmän healthia kuin sulla. Ai. Mä voitan ihan just. Sä et voita. Yksi voitto, yksi tappo näin. Se oli siinä. Yes, ei, mä voitin! Ei, ei. Yes! Pas. Yes! Yes! Katso! Player 25, tyhjä peli. Siis joo, kuten tästä nyt nähtiin, niin... Siinä on taas War of the Monsters. Tämmönen erittäin rauhallinen, mieltä ylentävä kokemus. Tää on oikeesti niinku... Ei oo mitenkään kovin tunnettu peli, mutta kannattaa pelata. Tää on aivan loistava. Joo, moro poro. Hei, pisteet. Mä pistin, että joo, eli mä pistän 100 kautta 100. Miinus 136 267 13. Eli siitä tulee yhteensä siis 73 kautta 26. Et musta se on aika ok. On. Näkemisiin ja jatketaan taas seuraavassa osiossa sitten jollain muulla.